Erilaiset tilaratkaisut ovat pihalla usein haaste, ja siihen loistava apu ovat monenlaiset piharakennukset. Ne tuovat myös lisätilaa vaikka kesävieraille ja mahdollistavat ulkosaunan rakentamisen pieneenkin tilaan. Laajalti Euroopassa trendikkäät ja huippusuositut Lillevilla piharakennukset hurmaavat myös Suomen pihoilla. Piharakennuksia. On, on hyvin monenlaisia. Voisi sanoa, että 6-7 eri rakennusta mahtuu pihapiiriin. Jos lähdetään siitä yleisimmästä tarpeesta, niin ensimmäisenä tulee mieleen se varastohuone. Eli ihmisellä on joko kesämökki tai omakotitalo, ja sitten sitä tavaraa kertyy nurkkiin, ja sitten pitäisi olla varasto. Seuraavaksi tulee mieleen autotalli, eli jos ei siihen Asuntoon on rakennettu autotalli tai on toinen auto, niin pitäisi saada autotalli. Sitten pihasauna on hyvin tyypillinen, eli vaikka talossa olisi sisällä sauna, niin halutaan silti se vapaa ja mökkimäinen sauna sinne takapihalle tai mökin perälle. Huvimaja on hyvin normaali rakennus ja leikkimökki myös. Ja vierasmaja on sitten se yksi yleinen, että kun perhe kasvaa tai lapset kasvaa ja tulee kylään, niin sitten pitäisi olla paikkaa, missä yöpyä, niin tällainen vierasmaja on tyypillinen. Että siinä melkein yleisö. Varastorakennukset ovat monikäyttöisiä, ympärivuotisia tiloja tavaroiden säilytykseen. Oma varaston tarve kannattaa miettiä huolellisesti etukäteen. Ensimmäisenä pitää tietysti kartoittaa, että miten isoa varastoa tarvii ja sitten miten se tontti antaa myöten, että paljonko siihen tontille voi rakentaa. Ja tietysti se kukkara on sitten yksi kriteeri, että katsotaan paljonko siihen rakennukseen voi investoida. Et varaston koot meillä lähtee tuolta kahdesta ja puolesta neljästä ylöspäin ja tullaan olikin 24 asti. Hyvin yleinen on semmoinen 10 miljoonin varasto. Vierasmaja on monelle pihalle jo tuttu. Vierasmajoihin on kehitetty uusia innovaatioita ja ne palvelevat paremmin vaativia ja muuttuvia tarpeita. Niin monessa perheessä tietysti mietitään sitä, että jos meillä on vierasmaja, niin mitä sillä tehdään sitten sinne väliaikana. Ja sit se on aika monesti joko sen isännän huone tai emännän huone. Ja siitä oikeastaan on poikinut sitten tällainen kaksihuoneinen vierasmaja tarpeensa. Että on olemassa se makuupaikka ja sitten on se yksi askarteluhuone, jossa joko yhdessä askarillaan tai sitten se on jomman kumman perheen päähuone. Patiollinen vierasmaja on tehty sillä ajatuksella, että voidaan, voidaan käyttää sitä avointa osuutta joko varastona, se voi olla polkupyörävarasto tai sitten sitä voidaan, voidaan laittaa puutarhakalusteet sisään, että silloin kun halutaan olla pihalla, mutta ei ole välttämättä varmaa, että sataako se vai eikö se sada, niin voidaan, voidaan sitten mennä katoksen alle. Eli tämmöinen monikäyttömahdollisuus on ajateltu siinä rakennuksessa. Uudet trendit pihojen rakentamiseen ja sisustamiseen tulevat vahvana Keski-Euroopasta. Se, mitä Suomessa on tässä viime vuosina tapahtunut, niin on ollut, ollut tällainen positiivinen kehitys. Eli nykyisin puutarhaa kalustetaan niin kuin olohuoneen jatketta. Tämä, tämä trendi on ollut Keski-Euroopassa jo pitkään, mutta viimeisenä vuosina se on tullut myös Suomeen voimakkaammin. Eli ei ajatella enää, että se piha on vain piha, vaan se on sen mahdollisesti sen omakotitalon terassin jatke, Eli rakennetaan sitä puutarhaa niin kuin huonetta. Samoin on, on, on haettu sitä ulkonäköä, että ennen ei kiinnitetty niin paljon huomiota siihen, että kunhan se täytti sen neliömäärän, mitä haettiin. Kyllä nykyisin halutaan etsiä sellainen rakennus, joka sopii siihen kokonaisuuteen. Tämä on hyvin positiivinen kehitys. Ihan samalla lailla niin kuin isojen terassipintojen rakentaminen, eli puutarhaan tehdä, tehdään kymmeniä, jotkut tekee jopa satoja neliöitä terassia, eli silloin kun on kauniita kesäpäiviä, niin siellä voidaan oleskella sen sijaan sisällä. Ulkorakennuksia suunniteltaessa on hyvä muistaa ottaa huomioon myös lupa-asiat. Tämä lupa-asia on, on, aika kimurantti Suomessa, eli meillä on, meillä on kuntakohtaisia vaihteluja lupa, lupa tai lupamääräykset periaatteessa on Suomessa yhteneväiset, eli alle 10 rakennuksen saa rakentaa ilman lupaa, Yli 15 neliöiseen, 15. neliöiseen rakennukseen tarvii yleensä rakennusluvan ja sitten tämä välimuoto on niin sanotulla sijoituspaikkaluvalla. Mutta jokaisessa kunnassa on omat määräyksensä. Eli aina kannattaa lähteä siinä rakennuksen perustamista ajatellessa niin siitä, että tarkistaa omalta rakennusvalvojalta, että mikä on lupamääräysmenettely siellä. Samoin jos rakennetaan rantatontille, siellä on omat määräykset. Jos rakennetaan saunaa, johon tulee kiuas, siinä on omat määräykset. Eli kyllä se puoli kannattaa ensin selvittää ennen kuin lähtee ostamaan sen rakennuksen. Hyväskylässä asemakaava-alueella voi ilman lupaa rakentaa alle 4 neljon rakennuksen. Ilmoituslupa menettelyllä selviää 4-10 rakennuksista. 10-24 rakennuksille tarvitaan toimenpidelupa ja yli 24 rakennukset tarvitsevat rakennusluvan. Jotta piharakennus kestää aikaa, on sen perustukset tehtävä huolellisesti. Näissä pienimmissä rakennuksissa, sanotaan tuonne alle 10 neliöä, niin siinä voi käyttää joko pilariperustusta, eli laitetaan vaikka leko, leko harkotalle niitä täytyy olla vain riittävän tiha ja tiheeseen, että se pohja ei notku. Toisena vaihtoehtona on niin sanottu haltiapalkkiperustus, eli niiden pilareiden päälle pannaan 50 kertaa 125, 50 kertaa 150 painekylästeet, lankut ja sen päälle rakennetaan tämä mökki. Silloin tämä mökki ei elä niin paljon, se pohja pitää sen suorana. Ja suurempiin rakennuksiin suositellaan ilman muuta betonilaatta perustusta. jos mennään yli 15 neliön tai 20 neliön, niin kyllä silloin kannattaa jo harkita betonilaatta perustusta. Tämä perustus on rakennuksen tärkein osa ja siihen kannattaa kiinnittää huomiota, että miten mä perustan sen. Ensinnäkin se maa ei saa olla pehmeä. Jos siellä on pehmeitä alla, se pitää kaivaa pois ja panna soraa tilalle niin, että se pohja ei anna myöten sieltä. Puurakennuksessa on kaikkein tärkein se, että puu, Mökin pohja-alla täytyy olla ilmastointi, jollei se ole betonilaatalla. Eli täytyy kiinnittää huomiota siihen, että suljetaan ensinnäkin se kosteuden pääsy sieltä maasta sen mökin alle. Se yleensä käytetään huopakangasta ja sitten pannaan sepeli siihen päälle. Sitten tämä mökin käsittely on, on tärkeä. Tänä päivänä hyvin monessa Väriaineessa on se sitten läpikuultava tai, tai ihan maali, niin ei ole enää sinistymisen suoja-ainetta mukana. Eli ensimmäinen vaihe on se, että mökki käsitellään sinistymisen suoja-aineella, että tämä sinipilkku ei tuu siihen mökkiin. Sen jälkeen se maalataan ja sitten toistetaan se riittävän usein. Normaalisti riittää se, kun ensimmäisenä vuonna se mökki maalataan seuraava kerta tulee kolmen neljän vuoden päästä ja sitten se pitenee siitä tuonne 50 kymmeneen vuoteen riippuen materiaaleista. Lattian käsittelyssä yleensä me ollaan suositeltu, että siihen vähimmäiskäsittely Käsittely voisi olla hyvä venelakka, jos haluaa sen puupinnalla pysyväksi. Samoin sen lattian alapuolen voi suoja käsitellä niin, että kosteus ei imeydy sieltä. Sitä aika monesti jos sä haluat siitä enemmän olohuonemaisen tai huonemaiseman, siihen voi laittaa laminaatin tuohon lattiapinnan päälle, jolloin, jolloin, se pysyy niin kuin hyvänä eikä ole puumainen, jos ei halua sitä puun ulkomuotoista. Katemateriaali. Tämmöisissä pienissä mökeissä niin aika usein käytetään palahuopaa. Meillähän on kaikki, kaikki rakennukset on umpilaudotetulla katolla. Eli jos siihen haluaa peltikato laittaa, niin sinne lyödään vain rimat alle ja pannaan sitten peltikatto. Mutta se normaalein on joko rullahuopa tai sitten palahuopa. Sitten erittäin mielenkiintoinen uusi tuote, tai sanotaan uusi vanha tuote markkinoilla on tämmöinen ondulain aallotettu huopa kate. Eli se on niin kuin pelti, peltikate, mutta se on tehty huovasta. Siinä on se hyvä puoli, että se materiaali ei hikoile eikä se ole äänekäs, jos sataa. Ondulain katon käyttöikä Suomessa on kokemuksen mukaan 35-40 vuotta, mutta sen vaihtoa suositellaan noin 30 vuoden välein. Kattohuovan maalaus on myös mahdollista. Samoin ton katemateriaalin lisäksi kannattaa kiinnittää huomiota, että mihin se sadevesi johdetaan, että tuommoisiin pieniin rakennuksiinkin on saatavana. 70-80 senttiä leveitä räystäskourua, että voidaan panna ihan normaali räystäät ja johtaa se vesi sitten vaikka kerualtaan se ja käyttää sitä kasteluvetena. Tarvittaessa Lillevilla piharakennuksille on saatavilla myös pystytyspalvelu.